Jallukossu ja kaljaa. Hei! Ota polttoa. Mitä se? Mitä? Muholo kuoli sille vielä. Vittu kun mä rupesin kahtaa taaksepäin, kun tuli joku polttoa. Mistä se tuli? Oli Everest. Se ohi vaan käveli. Joo. Ja mä rupesin kahtoo Hanspulla puuli, kun sille polttoa. Mitä mallua? Joopa joo, taas paitattiin meikäläinen kuolemaan. On ihan oma syy. Ota poltto siitä. Mennään vielä yksi. Siis Mennään vielä miten... yksi. Oho. Ei Kistelin kone oo toiminut viimeiseen tuntiin. Mä laitoin invi. Vitun Laita kuumat ei pysty vittu elämään. Ota vaatteet pois. Ei mulla olekaan vittu mitään päällä. Arvaa onko sillä mitään. Bokserit päällä. No nyt Onkohan kun siellä on niitäkään? valmiiksi kuuma, niin kannattaa samaa syssyyn vielä yksi vetää. Oho. Mitä se haittaa, kun Melkein. siellä